Olisiko tässä hyvä? No vaikkapa siinä. Laitapa radio päälle. Tullaan sieltä juhlasta. Pitäisiköhän sinne Issakaisille soittaa, että sopi lähettää Reino jo pihallekin. Minä sanoin Marjalle, jotta tullaan puolilta päivin kotiin. Osaavat ne pojan lähettää sitä. Aha. No pitäisikö se kahvit juoda? Seuraavaksi taajuudellamme siirrymme Liperiin, jossa vietettiin puolustusvoimaan No lippujuhlapäivää. nythän tullut. Paikalla oli myös toimittajamme Aarne Jukola. Tänään Liperissä juhlittiin puolustusvoimain lippujuhlapäivää. Juhlassa muistettiin useita sotiemme veteraaneja, jotka urhoollisesti puolustivat isänmaatamme kohtalon päivinä 15 vuotta sitten. Juhlallisuuksiin kuului Seppeleen lasku sankarihaudalle, Jumalan palvelus ja kunnantalolla vietetty juhla. Seppeleen laskivat kenraali Armand Hollo Karjalan prikaatista ja sotaveteraani kersantti Viljo Räsänen, joka palkittiin juhlassa Vapauden ristillä urheudestaan Kannaksen taistelussa. Kuulitko? Tämä Sinutkin Seppeleen lasku mainittiin. oli kaikille paikalla Ihan nimellä. olijoille varmasti koskettava Tiedät hetki, tässä nimistä. joka toi kunniaa niin... Onko sinulla hienot leikit? Ootko se sinä itse tehnyt vai auttako se Issakaisen pappa? Iskaisen. Mitä? Iskaisen pappa. Autto? Niin. On kyllä hienot. No onko se isi joku noista? No tämä on se isi. Kerro miten isiä sattuu. Vai haluatko tietää miten isiä sattuu? No katoppa. Täältä tullaan nämä ryssät. Ne tuli tänne hyökkäys tänne Suomen alueelle, niin se isipä jäi tähän seisomaan tähän eturintamaan. Niin se jarrutti näiden venäläisten hyökkäystä, niin nämä muut suomalaiset pääs karkuun. Niin kato. Sittenpä se täältä ampui täältä isiä. Mutta siitä se isi sai sitten sen mitalin. Katoppa, se pelasti noin monta suomalaista henkeä. Ja nämä ryssät ei sitten päässyt. Noin. Haluatko sinä, että minä olen nyt ryssä?